play FIFA 50, please. Yeah, come on. Good luck, enjoy your throwing. Joe? Thank you.
5, 9, 6, 4. Okay. Come on, Jack. Sí, está.
on your cross. Nyt tuossa koukulla on ollut kyllä sauma ottaa se niin, että multa lähtee, niin ei vaan. 70 mulla on ollut. Kenki
ja henki tuli jostain. Se tuli, että arvatko miksi konkkua ei näy. Se on kuulemma niin tärkeä se vesitukka. Okay, Tony. Yeah. You are tough, you are sissy. Oh. Kyllä se varmasti alkaa sitten, kun se siinä alkaa. Se sujuisi niin kuin kerro. Niin, se tässä on hyvä, että ei ne potkut sen ole mihinkään kadonnut. Vittu, kun tuo vihinkin, se oli... Okei, jäi kukujen kärsittää, kun mä tunnet, että vähän voimaa sä, että sitten katsot sen, että on näin. Niin kuin leijaa vaan siihen. Kusi se rootte ja friisiä? Se on se ihan. Pohre on! Net kan vanaf er, net vanaf er plan. Hij is een goede trek, hoor. Ja. Net een
trappuja, trappuja. Joka. Upper, it was nabij, ne? It was nabij. Se tästä olisi puuttunut.
Stop naar die impuls, ne? Rechte voet met actief hier. En dat is de fifth round, hè, van de show? Same target all the time. Okay. 5990. Top of the tree. Look at that spot all the time. It is 5 throw. Four. Okay.
Come Jokey, come Jokey, watch! Well done. Hey! Awesome, awesome. Papa Ed. That's PB. That's pretty PB. That's pretty PB. 5775. Yay! Laaste rond, laaste fooi, né? Laaste fooi. What is very good in Japanese? You told me? Very good in Japanese? Mitta-i. Yeah, what's good is I. I. Yeah. 5, 9, 7, 8. Yeah, yeah. Ah, thank you. Thank you. Yeah. 4, 3, 9.
Kom hier, Alina. Dit is een beste. Zij hebben dat die bot als een ronde waar komt. Ik moet je hebben een stukje. Met je masker, zo, zo te vangen. Met je spits en met de masker. Thank you, official. Thanks, Tasha. Thank you, Sheldon. Bye, thank you, man. Yeah, but yeah, bye, thank you. So long, guys. If you want, I'll take care of it. I'm not doing it.